Kulkuriksi syntynyt mä vainen, ja paljan jaloin kierrän maailmaa. Näin kerran unta joutsen taivahainen, mun antoi hetken kanssa taivaan. Me voidaan vähän liikkua. Jutelkaa vähän sen vissiin. No niin. Sinä rupee käsipohjaa tekee. Voi minun veli. Voi jestas sentään, onko se niin? Mikä toi on? Se on roska. Roska? Se on tosta keksipaketista. Ai se oli siitä, Joo. laittelin mikä paketti se on. Täällä on no tässä on nyt semmoinen tilanne, että me voidaan nääkin lukea kun kuulin, että Jaino on nyt sitten jo siunauttilaituus ollut ja tuolla palaa 2 kynttilää sen takia, että toinen noita kynttilöistä on Jarmoksi. Ajattelin teetä sen näin. Niin tässä on nyt Jarmon puistoa, että me luetaan nämä tässä kaikki. Sopii tämä. Elämänlauluudesta mun kudotti Kauriiden puistoin 2. Lämmin osanotto Jarmo Saupparneet musta sakko. Enttivaariluvassa Fupnioittaja. Herran narko pysyy ajasta aikaa. Näin 1,5–3 ulottuu hänen uskollisuutensa. Ilmarin Tiitus Justus. Vaan ylitse kaikkien kyynelten 1000 puistoa meitä lopettaa. Ne on taulussa päivien menneet 1000 puistoa pultaampi kaupikkaa. Puistoa kunnioittajan suurin osa ottaen. Vanhaa rakentajaa kiittäen ja kunnioittaen muistaen. Kaikki yhteisö laulin. Herra on antanut meille elämää, hänen kädessään on myös lähtömme hetki. Hentti parimiehen muistaa kunnioittajat suurin osa. Tapanen. Jämpäille ei ole tappio. Nyt on pääkkynyt sun matkasuosi. Osasi on rauha loppu. Raiserkus. Tässä oli nää mikä tuli ja sitten lopakkaa. Uskoisin, että isästä tähän kirjoittamani tarinasta siinä on aika paljon, mitä tuo Ilmari tuolla kirkossa jo kertoi, mutta se nyt johtuu siitä, että Ilmari kysyi minulta, mitä isältä voisi kertoa. Ja minä kerroin, mitä voisi kertoa. Mutta se oli hyvä, että otit siihen sen toisen näkökannan. Mä otan tämmöiseen niin kuin opetuksellisen kannankin, ja omalta näkökulmassa poikana, siis perheen jäsenenä silloin, kun olin pikkupoika asuessani isän kanssa, niin totta kai se näkökulma kysymätönä. Eli niin yksinkertaisesti Railikin tulee jätä pikkuhiljaa tänne, niin pääsee kuuntelemaan. Raili on isän kanssa tullut paljon tekemässä, sen voi tässä sanoa, mutta varmaan Railillakin on sanottavaa sitten jossain vaiheessa edes. Kiitän kyllä siitä, että olet isästä pitänyt tosi hyvää huolta ja kertaa, että niitä kirkkomaalla käyttäjiä ja sitten kotona käyttäjiä, että tukkasmääriä ja kaikkia puita on vaikka kuinka paljon, että on mukavaa, että olet näin tehnyt ja minä olen itse ajatellut se sillä tavalla, että ehkä se on se, että se on se kanen korvike se isä pikkusen ollut sitten, että sitä kuitenkin ja tärkeä se. Se jotenkin lähti sillä viimaa jotenkin siitä, kun isä muuttui ja minun niin
Hämmästän sitä työkipas. Tulikin katso, tuo muu vai missä se oli kukaan kohjennottuita ja sitten lähdin ei käymään. En muista enää tällaisen kuvelikeskusteluvakin, kun mä näin sitten ja niin siitä sitten lähtikin kuhiin. Tärkeä paikka kävinä mennessä tai äitilläni Pentti oli siinä ringissä aina mukana. Sitten täti pisitti säkkiä. Tässä on keitä muistokuva isälle 7. päivä joulukuuta 2024. Isä on nyt siellä, missä muistot ovat eläviä. Niitä muistoja meillä tänään täällä olevilla ja monella poissa olevallakin on varmasti useita. Ja itsekin joudun niitä tässä nyt vähän karsimaan, jotta muutkin saavat puheenvuoron. Vuoden 2020 keväällä isän asuntoa tyhjentäessäni löysi runsaasti aina vuoteen 2018 kalenteriin lähes päivittäin kirjoittuja muistiinpanoja, huolellisesti säilytettyjä vanhoja kirjeitä ja asiakirjoja, joita ilman en voisi kovinkaan paljon seuraavassa kertomastani tietää. Kaikesta isältä ja muuta kuulemissani päätellen Pentti oli tyypillinen pojanviikari. Pieniä jäyniä riitti ja putkipoppien tekeminen kiinnosti. Kurppusuola jäi isän jutusta mieleen, eikä niiden innoittamana, mutta teimme sitten myöhemmin Olli kanssa oma. Koulutodistuksesta näkee, että isää lukeminen paljon kiinnostanut, mutta kansakoulun loppua numerot kuitenkin paranivat ja varsinkin laulaminen alkoi sujua. Siihen aikaan matkat Vuorin sivulta, niin kuin sitä paikkaa on nykyään Kustossa kutsuttu, Luoleja kansakoululle tehtiin luoletarjut päällä kulkevia polkuja ja peuroja pitkin, kävely tai hiihtäen. Matka oli Linnuntietä 1,7 kilometriä polkuja pitkin vähän enemmän. Sillekin matkalle Petti-poika Uulemma järjesti siskoille ihmettelemisen ainetta. Raija ehkä muistaa. Kansakoulun jatko-opetus päättyi keväällä 1942 ja vuonna 1940 painitun Taivitarha SWJ Syrjäsen linnaston tarjoaman vihjeen vuoksi Oulastalle Peltikolle ennen armeijaa ison osan ajasta Taimistontien ambittupuoleensa päässä sijaitsevalla Taivitarhalla töissä. Toimitellen asioita ja lienee ollut kukkien kanssa paljon tekemissä, koska vielä Paronopuiston hoitokodissakin osasi ulkoa niiden latinankielisiä nimiä. Valokumien ja kuulemani perusteella puutarhalla on ollut eri aikoina töissä useitakin sukulaisia, joista ainakin 1 tai 2 ovat täällä tänään paikalla ja voineet asiaa tarvittaessa harkita. Ja sitten vuodet 1947 alussa armeijaa, jossa peruskoulutusjakson jälkeen erikoiskoulutuksena IT-tykkimies ja loppujen lämmittäjä pitäjä huolen, ettei kasarmilla vale. Sotilaspassin mukaan isä oli pieni, kuten oma isänsäkin, ja koska oli lämmittäjä, oppi tai tiesi kattiloista jo ennen armeijan menoa. Vain yksi isän oma kirjo on säilynyt, mutta kotiväen erityisesti oman isän Tervakosket paperitehtaat Ylmaata lähettämiä elileitä on paljon, yli 200 kappaleita. Siskoilta Perttu oli usein kirjoittajana ja kirjeessä käytiin läpi kukin perheikäisenä asioita ja kerrottiin myös Uunon veljen Öhmanin väinen perheen asioista. Lapsi oli tulossa ja poikaa kirjeessä veikattiin. Helsingin serkut olivat selvästi vaikuttaneet tyttöjen sanavarastoon, koska käyttivät sanoja kundi ja skriivata kirjoissa. Luen tähän otteita isän kotiväärikki palokasaitana lähettämästä kirjeestä tammikuuta 1947. Eipä hei äiti, isä, siskot ja veli. Ensinnäkin monet kiitokset kirjeistä, jotka olen saanut. On lauantai-ilta ja on enemmän aikaa, joten pistä tästä taas muutaman riikin. Tänään sitä sitten taas tuli 1 viikko täys ja kyllä tämä oli paljon kovempaa palvelusta kuin se ensimmäinen. On ollut chanssiakin paljon enempää. Eilen aamulla minulla oli 10 kilometrin marssia ilman pakkauksia. Matkalla oli muutaman kerran ilmavaarakin ja silloin mentiin kovasti mettään ja maahan. Tämäkin marssi johtui vain yhdestä hepusta, joka uhkasi esilyöstä. Täällä sotaväessä on sellaista, että muutamien huonosta käytöstä kärsii koko porukka. Niin kuin edellinkin ja minunkin aikana.
Niin kuin isä kirjeessä puhuu, niin kyllä tämä palvelu on yhtä touhua koko kai. Ja yhtä touhua isä käytti puistaa sen ilmaisuun ihan loppuun asti. On tämä yhtä touhua. Sitten pitkä lista siitä, mitä mihinkin aikaa tehdään. 07.30 mennessä oli ehditty tehdä jo vaikka mitä, vaikka herätys oli 6, näin isä kirjoittaa. Päivä oli myös täynnä erilaista tekemistä ja niiden selostamisen jälkeen kirje jatkuu. Mutta muista joutua perunateatteriikin, niin perunata kuoriko. Tämä kestää lähes tunnin ja olin mitäkin siinä 2 kertaa Oulussa. 9.15 on sitten iltahartaus, jonka jälkeen alkaa vinkan teko. Tarkoittaa siis sitä, että vaatteet pistetään semmoiseen vinkkaan, että se on jakkara vemmyinen ja polmatasikulla suorassa kulmassa. Siinä sitä hommaa auki, ettei siitä tule lentopikka. Yksikin ilta pistettiin yksi poika koulupulpetin päälle ja aputsekantaja kantoi pikkat tälle, joka potki näillä keskellä lattiaa. Minun piikkani säilyy sillä kertaa. Ja kaapit täällä on pidettävä hyvässä kunnossa. Esitys alusvaatteet on oltava määrätyssä järjestetyssä ja yhtä leveä 18 senttimetriä. Kaikille tämä rumakaappi varusteella meidän aika paljon 2 manttelia, palkolia, yhämantteli, 3 jalkineet, saappaat ja iitokit. Minä sain uudet iitokinissä on huopa sisällä niin, että kyllä niillä tarkenee. Vaatelusta on sulki heikompi. Päällä minulla on tyykipaita, villapaita ilman kaulusta ja asetta. Niillä ei meinaa oikein tarjeta. Minulla onkin sellaista pientä yskää ja nuhaa ja kurppukin on taas hiukan kipeä. Sitten Betti neuvoo kirjeessä, millä linnunivololla pääsee vesilehmaalla käymään, kun isä oli kirjeessä niin lupaa. Ja kirje loppuu. Sitten saisit tilata häviä sanomat tänne heti, kun tämä tulee peri, että tietäisi vähän sen kulmafunnan oloista, ja sitten saisi lukea ne urheiluuutiset. Se saisi tilata 3 kuukaudeksi, sillä jos me joudutaan keväällä saatahaviin. Veikonnakin minä sain horti tässä 1 päivä. Hän on Lappeenrannassa aamukurssilla. Se kortti on tuolla tämä kirjoitava pöydällä, että tässä lue kokonaisuudessa ja se kortti on tuolla pöydällä. Huomenna sitä on meillä Juha Pilppalontakin kattiinsa. Rytmentin pastori pitää sen ja ruoasta puheen ollen 5 kuuroa. Kaipa tämän pälkädys täytyy jo opettaa, kun ihan muutama ritsi. Voidaan mennä paksusti ja pysykää terveenä. Raijalle erikoisesti paljon terveisiä. Me reipasta mieltä, hyvää lupuhaa. Vielä vainokkaasti. Postscriptum. Muistakaa nyt tilata se leetti heti. Osoite on Vesivehmaa 3/ITR.2 Alokas Pentti Karivias. Eli näitä kirjeitä todella niin paljon. No veikkaustulokset kerrotaan kirjeessä myös paljon, ei vain Uunon omista, vaan myös samalla työmaalla olleiden Tammisen veljesten. Ja isäkin harrasti veikkausta ainakin 70-luvun alkuun asti. Alokas ja tunnelia puhua kirjeen lisäksi, ei ole montaa muistaa noita ajoita isältä kuullut, mutta yhden kuitenkin. Saapausenan kisoissa ei siihen aikaan ollut omaa valaistotta, ja niinpä isä sitten olikin maaliskuussa 1947 Vesivehmaan varuskunnan valonheitteillä eri Pohjoismaiden laskua valaisemassa. Kilpailu voitti. Kappas vaiha, norjalainen Petter Bukstedt. Sotilaspasta huomasin, ettei ollut kovinkaan kummoinen ampuja, kuten itsekään, mutta käsi isällä on ollut aina tarkka. Tuon aikaan pihoilla heitettiin kesäisin tikkaa tai reihasta ja niissä lajeissa isä oli taita. Palvelusajan lisäksi isällä oli peräti 19 vuorokauden loma. Kaiketi se oli siihen aikaan tapana tai sitten oli tehtävästä erikseen saa. Valokuvakansasta löytyy äidinäili Hilta-Maria Tantisen virkatodistus, jota on tarjonnettu loman marsiksi peltiin. Sotilaspassin mukaan se loma lienee toukokuun alun 5 päivän loma. Muita lomia olikin sitten vain 1-2 päivän pituinen. Kertoi siitä, kuinka ennen vanhaan oltiin kasarttua kiinni. Vuoden 1949 isä meni vedekkät helatille töihin. Uskon, että Uuno isällä oli siihen osuutta, sillä olihan firmassa jo tuolloin 4 saman suvun miestä töissä. Tänään muuten näin 6. miehen, että Tammisen Marku tuolla kun kävi kaupassa, tuli vastaan siellä. Työn myötä alkoi kertymään omaa rahaa ja oletettavasti vuonna 1950 Porsalinun päässä ja tukupäällä linja-autopysäkillä seisosta nuorista miehistä otettu kuva paljastaa, mihin sitä rahaa kuluu. Piti olla pukeutunut, jos aikoi päästä ravintolaan tyttöjä tapaamaan.
Pentin kiinnostuksen kohteista ennen äitini tiedon varmasti vain Sylvi sai. Siitä on jäänyt mieleeni isäni Saatilan Sylviltä sanoi vastaus. Eiköhän sovita Pentti niin, että sinä koti. Sylvi oli isä 13 vuotta vanhempi, joten ei siinä ampuvautta. Ja sitten on ollut Juhan. Nämä Anneli on minulle kuin täysin suntematon, en tiedä kuka Anneli tänä on. Löytyy pieni uskea käyntikortti, minä otan vielä selville kuka tämä Anneli. Aika nokkeasti löytyy kuitenkin se oikea, Piitolajärven muu. Valokuvien perusteella perheiden tytöt tunsivat toisensa, ainakin Terttu oli Ullan sekä Ullan Sakton Eva kaveri, ja sen vuoksi ilmeisesti Pentti ja Ulla tapasivat sananpana Peltisonin äässä, eli missä ilkkafäydessä voi tehdä. He olivat huhtikuussa 1952 ja lapsi Merja syntyi kesällä 1953, Martti 1954 ja 11 päivää isän jälkeen edesmennyt Jarpo vuonna 1964. Siitähän olemme kuulleet ja tietää, että hän ei valitettavasti että Jarmo ei ole enää joukossa. Aluksi nuori pari asui Taimistotie 35 yläkerrassa, sitten Taimistotie 5 ja muutaman vuoden Linnanlienon mutkan jälkeen taas Harippeessa. Riipelotie talo oli ensimmäinen oma ja kohtapain isä, koska avioeropullasta tuli 70-luvun alussa. Talon kävi aikanaan kai liian raskaaksi ja isä muutaman kuukauden vanhempiensa kotitalon yläterässä asumisen jälkeen Parolan tiellä, jossa sitten oli heidän hoitokotiin menoa. Isä oli avioliiton alkuvuosina matkatöissä. Niistä työmaista tiedetty äidin isälle ja Hanna-Amapille lähettämien kirjeiden perusteella Ähtäristä Paaniveli ja Kalle Ahopelon lämpöjohtourakaan, Petel tunnistamaan Kauttuan meijeri ja isältä kuulemani Elimäen yhteiskolme Jokivasen Kuumankylän syöpä. Ähtärissä isä kertoi joutunsa vääntämään insinöörikon tekemisestä suunnitelmista kättä firman johdon kanssa ollen asiassa oikeassa. Isä kertoi sen tarinan mulle ja se oli ammattimies, niin kuin täällä Ilmanikin sanoi. Isä tiesi, miten ne putket täytyy laittaa siinä kattilassa, että se toi se lämmönkiertosia. Autoa isällä ei ollut, joten matkat tehtiin Viljurevät ja Dunalla. Joskus meni parikin viikkoa ennen kuin isä kävi kotona. Äiti oli Ähtärissä isän mukana muista yhteistä mukanaavajaksoista mieli tie. Isä oli velikset Helakaan töissä 36 vuotta ja 10 kuukautta vuoden 1985 lokakuun loppuun asti, mutta ei työteko siihen loppunut. Ihmiset olivat oppineet tuntemaan Penan osaavana ja luotettavana ammattimiehenä ja puhelin soi usein iltaisi jo Helavelinkin aikaa, kun kyselivät Penaa jotain pikkuvopaa tekemään. Isällä oli pienenä mielenä iso etu puolella, kun mahtui paikkoihin, joihin isomies ei päässyt. Isompia töitä Uuno ja Mena tekivät yhdessä ja oli itsekin vielä joskus apurina. Isä teki myös laitureita ja auttoi minua talopakettamisessa ja vielä laajentamisessakin. Voi aamu olikin 8-pyyppisenä haarittavalla talonnurkalla valmiina odottamassa, vaikka kuinka oli yrittänyt laajentamista häntä salata. Ja ehti meitä kaikki niemen radioharrastajiakin. Tässä on Mate yksi näistä harrastajista. Äkkinimen radioharrastajakin 2 kertaa Partako kuunteluttakin rakentauksessa auttaa. Jälkimmäisellä retkellä isällä oli ikää jo 85 vuotta, ja hän sai Muhoksella yötyössämme Jari isäpäältä leipinimikseen pääjohtaja, jolla nimellä isän vointia kysyessään Jari näitä aina sui. Vaikka työ olitin isän elämässä pääroolissa, ehti hän myös kylään. Lähitienoiden lisäksi kävimme usein Helsingissä, Keurulla, Korpilavrilla ja Sammatissa äänisukulaisella, joita vierailujakisa jatkoi avioron jälkeenkin. Jolla reissulla paikuudet pelaisivat usein porttia meidän kaparoiden pyöriessämme jaloissa. Auton ja ajokortin hankkiminen velikyyppisenä paransivat matkustamisen mahdollisuuksia tuntuvasti ja kulkivan kanssa edes työkalutkin helpottikaan. Isän täyttäjänä 80 teimme pieni kiertomatkan, jonka varrella pysähtyimme Korpilan Oittila kylään. Pieni tuumaustaulun jälkeen ylätihtarit tilan vanhaa emän isältä. Hannu tunnisti Penan ja juttua riittikin sitten pitkään hänen oman isänsä Heimon ja Penan joskus 60-luvulla tekemästä pannuhuoneen remontista ja sen värikkäästä vaihteista. Siinä käytiin muun muassa Korpilainen viinakaupassa jossain raiteessa.
Isä täytettyä 90 tein viimeisen yhteisen sukulaismatkan. Pyhtäällä tätieli Leaa ja hänen miestään Marttia katsoko. Sisko Rajan ja Reinon vuonna Kaarina Littoos ja Pena oli vakio vieras, mutta siitä Reino kertoo meille edemmäin. Kivivaijon Epraa lepaa silloilla puutarhalla kädehykö usein samoin Kaujalassa luodon auviksella. Mistä isä heidät tunsi, se on jäänyt minulle vähän arvoitukseksi ja minä vähän luotan tuohon Pete voisi ehkä tietää nämä henkilöt. Kivivainion Epra ja sitten luodon Aulis, jolla oli useita taloja. Avioeron jälkeen, ja kun itse asuin Helsingissä, mikä myöhemmin paljon sitä matkustelusta, niin johtuen isän naisystävät jäivät minulle melko vieraiksi, siis lähes tuntemattomiksi. Mutta kaksi heitä oli. Hannula Kettu oli Kepa, moniakoasia ja sitten ennen jonkin aikaa, ja siitä ennen jonkin aikaa Sirkka Hattulan Pelkolan kylästä. Kansioissa molemmissa lavohullissa tää näin, täällä on kuvia muistoina. Ja pyydän näin, Kadju ei tutustumaan tuossa sitten, kun Kaudia juodaan taiteellisesta on paljon hienoja kuvia sellaisia, että käy monille, että teidän vanhemmista varmasti on antoisia. Ulkomaan makkoja isä taisi tehdä vain yhden, Kanarian saarelle 70-luvulla, josta siitäkin on pari kuvaa aaltuudessa muistoa. Kotitalon koirako oli syynä siihen, sakikoira oli syynä siihen, miksi isä piti koirista. Taittaessaan vuonna 2000 isä luottamaansa liki maapallon ympäri kilometrinä kehittynyttä päivittäistä kävelyrakkaansa. Matkan varrella vastaan tulleet koirat ja niiden omistajat tulivat isälle tutuiksi. Isällä oli aina leipää taskussa ja koirat oppivat tuntemaan isän jo kauppaa. Joissain matkanilla sijaitsevissa taloissa tarkistettiin likipitäen oikea aika isän mukaan ja oltiin loppuaikoina huolissaan, jos miestä ei aamulla näky. Kun isä sitten vuonna 2015 lopetti, oli kalentereihin merkittyjä kilometrejä kertynyt 29 542. Joku vaan pitkä matka. Kävelyreitin varrella avittelevat linnutkin oppivat tuntemaan isä. Matti Alamokadon reunassa Kaurialan kentän pohdalla kasvaa iso koi. Niillä pohdin istui kerran varis jalkakäytävällä, eikä isä tullessa lehahtanut lentoon, vaan jäi rauhassa tiirailemaan lähestyvää kulkijaa. Isä toi variksen leivänpalan ja sen jälkeen, aina kun isä kulki siitä ohi, se lehahti varis paihalle tuoden lopulta kun mukanaan 3 muuta. Isä antoi vähistään, pitäen huolta muistakin ja usein aivan liikaa. Se kuinka paljon hän auttoi muita, joko tietäen tai tietämättään, selvisi minun oikeastaan vasta vuonna 2018 alkaessani isän edunvalvojaksi. Isä oli kuitenkin tyytyväinen siihen, mitä hänellä oli ja sanoi aina, että läheisestään huolehditaan. Usein siitä ei kiitosta herunut ja monet velatkin, joista isä kyllä piti kirjaa, jäivät maksamatta. Avioeron jälkeenkin äiti asui usein meillä, mitä ei pystynyt silloin mitenkään itse käsittämään. Äidin aikaista poismenoa isä suri kovin, sanoi ullan olleen hänelle haikarakas. Isä oli taloyhtiön hallituksen pitkäaikainen jäsen ja kävi usein toisen hallituksen jäsenen Maria-Liitan kanssa pitkiä keskusteluja muutakin kuin talon asioista. Maria-Liita kertoi minulle isän pitäneen kalaruuista, joiden reseptiä isälle toimitti ja jota meille sen vuoksi on tänään ottari. Kotioloissa isälle riittivät kuitenkin enimmäkseen ruskea kastike ja lihapollas. Se oli isällä lihasen vakiko, mitä hän söi. Viimeisen vuotensa isä vietti Parolan Myllytiellä Atten hoikakodissa. Olin hänen sitten muuttaessaan huolissani erityisesti tupakan poltosta. Miten mies, joka oli polttanut koko ikänsä, sopeutuisi hoitokodisäätöihin? Mutta ei mennyt kuin kuukausi, jonka jälkeen en enää mennessäni vienyt Norttiaskeja pukanniin. Isän viljelijänä huumori on myös aina purtta. Hänellä oli tapana kertoa juttu niin, ettei kuulija aina tiennyt, mikä osa siitä oli totta ja mikä tarua. Ne jutut saivat Parolapuisen hoitajatkin hänestä pitämään ja isä olikin usein heidän kanssaan istuskelemassa. Isän kertoman tarinat työmaista kiinnostivat ja vaikka sanavarat lopussa pelikin, kysyttäessä irtosi isältä vielä aika usein täsmällinen Venamanin kommentti vastaukseksi. Luoto ylipäätään, kukat puut ja taivaalla liikkuvat pilvät, kaikki noivat vanhalle miehelle mielenkiintoisia,
kuten myös sään vaihtelu. Äidin kuva pöydällä oli tärkeä ja vuodenajoista joulu. Sen takia tuo pöytä edustaa kahta asiaa, joulua ja siellä on äidin kuvassa pöydä. Vielä lokakuun lopullakin Isaias koi hetkeksi illustua matkani kuvista ja 3 päivää ennen hänelle annettu ajara päättylistä muutaman minuutin katsella kännykästä näyttämiä kuvia. Elämässäni oli hetkiä, jolloin isäus ei tavannut tai auttanut. Onneksi pystyy sen viime vuosina hänelle korvaamaan. Minulle jäi isästä vain hyviä muistoja. Niin kuin jäi vaimolle Niinallekin. Niina kirjoittaa. Tuli Suomeen vuoden 2007 alussa ja tapasin heti mieheni isä. Muistan hänet erittäin ystävällinen, kunnollinen henkilö, positiivinen, huumoria. Kävelin suomen kielen kursseille ja tapasin hänet aina matkalla. Hän oli iloinen näksää meidät. Hänellä oli taskussaan makeisia tai suklaata, joita hän minulle antoi. Hän oli kiinnostunut, miten minulla menee, pidänkö asumisesta Suomessa. Tapaamisemme jälkeen hän soitti usein Martille ja sanoi, oli nyt hyvällä tuulella, että onnen, ja tiedätkö miksi? Tapasi, liirasi, oli erittäin iloinen kuullessani tällaiset sanat. Kun hän tuli käymään meillä, hän oli kauniita vaatteita, siis puku päällä, ja aina pukkia. Todellinen herrasmies, the real gentleman. En koskaan kuullut hänestä papoja sanoja tai aggressiota, tai häneltä papoja sanoja tai aggressiota, vain ystävällisyyttä. Hän puhui minulle aina rauhallisesti ja kohteliaasti. Olen ortodoksi ja sanomme näin, olet elänyt pitkän elämän maapäät petti. Nyt olet Jumalan luona. Taivasten valtakunta petti ja olkoon siellä. Ja ole siellä onnellinen. Kiitoksia. Niin te jotka ette tunne minua. Pettynyt lankomies. Ja kyllä Pentin lähimmäis ja ystävä. Mutta synnyn meidän jokaisen silin päällä on tätä elämää varten annettu ohje. Pyrkikää hyvää, pyytäkää anteeksi, antakaa anteeksi. Rakastakaa lähimmäistädy niin kuin itseä, itetään ruotu toisista. Petti omaksui jo hyvin nuorena tämän elämän ohi. Isän ollessa podassa hän joutui pesueen vanhempana ottamaan lastuun nuoremmissa sisaruksesta abrididessa äidin kanssa. Elämän alkutaival oli pelokasta, vaikeaa ja puutteellista, mutta toisaalta se oli myös opettavaa, jättää jälkeensä monia kauniita muistoja. Raija muistelee lämmölläisuutta Pentti huolehti hänessä, kun hän oli pieni. Kun Pentti oli armeijassa, säästi hän kaikki sieltä saamansa makupalat, joita siellä silloin jaettiin. Ei rastinut niitä itse syödä, vaan toi ne lopalla tullessaan pikkusiskolleen. Raija muistelee edelleen, kuinka hänellä ja Pentillä, kun ei muillakaan sisaruksella ollut koskaan riitaa kestävää. Ei lapsuusaikana eikä myöhemminkään. Hyvät suhteet säilyvät läpi elää. Herre ja läheisten huolenpito oli Peltille sydämen asia. Kun Lasse vanhemmat erosivat ja äiti menehtyi pian sen jälkeen, hän jäi yksin vastuuseen vielä keskikaskuisen perheensä kasvattamisesta ja tukemisesta. Hän auttoi Mattia talorakennuksessa, oli aina tässä kokemassa ja ylpeä koivata saavutuksista. Erityisen iloinen oli, kun 3. polvea alkoi ilmaantua ja kasvaa aikuisiksi. Muistan, kuinka ylpeä hän oli, kun Ilmarissa tuli appi, vedäti teologian tohtori. Ehkä hän mielessään toivoi ja uskoi, että oma pojapoika tulisi hänet aikanaan siunaamaan. Se toivomus kävi tänään kauniisti toteen. Merja hän auttoi myös monella tavalla sekä taloudellisesti asioiden hoidossa että pojan kasvatuksessa. Muistelen, että Mika oli Mika on vaadin poika, hän usein saa. Taari oli varmasti sinulle, Mika, enemmän kuin isä kodissana. Erikoisesti tämä huolenpito pulminoituu kuitenkin nuorimman pojan Jarmo Ponnelle.
Kuten tiedämme, Jarmo oli ajautunut elämässään sosiaalisiin ongelmiin, eikä se vuoksi pystynyt puolettamaan asioista. Sitten hän turvautui isänsä apuun ja käytti sitä kaikessa hyväkseen. Siinä sivussa luulen hänen auttaneen myös Jarmon poikaa Jesseä sekä tämän äitiä. Tuo auttaminen jatkui aina siihen saakka, kunnes isä itse joutui hoitokotiin. Vielä 90-vuotiaana vanhuksena hän hoiti sekä omat että poikansa asiat. Hissittömässä kaossa hän joutui kulkemaan raput 4. kerrokseen, jopa useita kertoja päivässä. Se tuntui meistä lähellistä ja kohtuuttomalta. Pentti ei kuitenkaan koskaan valittanut. Hän sanoi aina, että Jarmo on hänen poikansa, kyllä hänen nöykkyyn sitä auttaa, ja Pentti hän auttoi. Kunnes kohtalo astui mielenkiintoisella tavalla kuvaan Jarmon muotossa vain pari viikkoa isänsä jälkeen. Tuntui, kun sillä olisi ollut jokin tarkoitus. Voisi melkein kuvitella, että Pentti otti poikansa mukaan, voidakseen hyväksytä hänestä konvoleisessa. No niin kuin täällä on mainittukin, niin Pentti oli rautainen ammattimies ja yhteydessä hyvin pätevä ja vielä eläpettien jälkeenkin hän teki töitä tuttaville ja hänellä riitti kyllä töitä. Aina kun joku tarvitsee apua putkitöissä, niin Pentin puolelle käännytti. Meillä usein käydessään hän korjasi monta justua. Erään kerran piti vaihtaa keittiön lamuari pajuukko. Se sijaitsi antaassa alakaapissa. Tuo ei meinannut päästä millään käsiksi. Pienen mietistelyn ja pääraapumisen jälkeen hän päätti mennä sitä kaappiin sisään. Pieni ja nintelä mies kun oli, niin hyvinhän se onnistui. Siellä se oli tutussa kuin joku pakirilkää. Ähisi ja puhisi aikansa, teki työnsä ja käyki ulos kaapista. Penttihän oli kova kävelijä, niin kuin täällä on mainittu. Kävelijä, niin kuin on mainittu. Kävely oli enemmän hänelle myöskin elämäntapa. Henkään eikä tavata tuttuja ja tuntemattomia. Tosiaankin joka aamuisella leikillä hän tapasi toisia venttiä, joiden kanssa oli kiva vaihtaa kuulumisia. Niin siinä tuivat syödytys ja pailukunnan poidatettua naudatettua niitä uupuuttavat emät. Kun hän tuli meillä käymään, niin hänen ensimmäinen lauseensa melkein aina oli, että jos mennään kävelemään. Käytiinkin usein kävelemässä ja parannettiin sen aikana maailmaa. Pentin kanssa meillä synnyi suhde, jossa keskusteltiin syvällisistäkin asiakkaista. Pentti avautui minulle huolistaan ja murheistaan, mutta oli siitä huolimatta aina humoristinen ja elämän möltei. Tässä Martti puhui Annelista tyttöystävänä. Mutta Pentti on kertonut tämän saman asian minulle tällä tavalla, että hän ihastui huomattavasti itseään vanhempaan neitoon. Tuo neito oli Karjalasta vanhempiensa kanssa evappoon, kun Sylpi sai. Musta nuorempi polvis ja tuskin moni muukaan tietää, kuka Sylvi oli, niin Sylvi oli Karjalasta evappona tullut ja asutti Liiola yläkerrassa. Hän oli ammatiltaan maanviljelijä ja kova urheilema. Ja hänestä tuli Suomen ensimmäinen naisurheilija, joka voitti olympiakultaa kesäkisoissa Helsingin olympialaisessa vuonna 1952. Lajinaan oli mellotta. Sittemmin Saimo muutti Keski-Suomeen ja jatkoi siellä maanviljelijän ammattiaan, mutta pääsi sitten keskustan kansanedustajaksi ja oli 13 vuotta kansanedustajana. Pentti oli hyvä tuttu Sylvin päässä, kun melkein naapureita oli. Pentti oli aina saatellut, ainakin kerran saatellut Sylvin. Imot olivat päin saateen Paulan ja Pentti oli yrittänyt pushata Sylviä. Näin hän itse kertoi. Tämä oli sopinut Sylville päin myöhemmin ja miehiä tullut kaipaamaan. Sylvi oli vaan sanonut Karjalan Monteella
Eiköhän jo Petti nyt tehdä sillä biisiin, jot siemää tuo sulla ja mie lähde pohti. Siihen se ilassa on loppua. Rattaa. Täällä Sylvi on siinä mielessä mielenkiintoinen henkilö, että haluaa kertoa Sylveröltä. Sylvi oli ensinnäkin hyvin miehekäs. Voimakkaampi kuin moni mies, tietenkin vähän harrasti urheilla. Ja hänellä oli hirvittävä tahva kädenpuriksi. Hän oli ensimmäistä kertaa itsenäisissä päivän kättelyssä ja Kekkonen oli silloin presidentti. Sylvi oli tunnettu ankasta ja kädenpurissuksesta, niin hän pisti Kekkosen käden koet. Puristi niin, että luut rutisivat ja Kepposen nama mäntyi tuskan irvissä. Seuraavana vuonna presidentin adjutatti oli tullut kuiskaamaan jonossa seisomalle Sylville, että presidentti toivoo, että puristaisi ihan niin ujaa kuin viime vuonna. No, Perttihän oli sitten tosiaan kova kuntoilija ja hän piti tarkkaa kirjaa näistä kävelyistään ja tuli sitten 90 iässä suunnilleen tuli kylmä vuoden vaike, jolloin teltti piti lenkkeilyssä taukoon aina muihinkin vuosina. Mutta tällä kerralla hän ei lähtenytkään liikkeelle. Kysyin häneltä, että Ipos olet käynyt lenkillä. Joo, hän vastasi, että kyllä se nyt saa riittää. Hän oli vastannut, että oli kävellyt eläkkeellä ollessa maapallon ympäri. Että siihen on hyvä lopettaa. Mutta tuo liikunnan lopettaminen oli kyllä virke. Sen jälkeen hänen kuntonsa alkoi rapistua nopeasti ja muistikin alkoi heiketä. Ja pian huolenpitäjä joutui itse huolettavaksi. Menikö siitä sitten ainakin 5 vuotta siellä hoitokodissa? Sairasti siellä koronankin, mutta ei sellainen penttiä kaata. Mutta sitten eräänä keskiviikkoaamuna tuli puhelimeen viesti Martilta. Arvasin heti, että nyt ei ole kysymystä kyllä kestää tavallisesta seuvostelusta. Jotain ei varmaan tapahtui. Ja niihin viestissä luki. Isä on siirretty saattohoitoon. Oli ennustettu myös, että hän tuskin näkee enää viikonloppua. Seuraavana päivänä lähdimmekin Rajan ja Juon kanssa häntä katsomaan. Ajoimme Lopen kautta, josta Raili tuli mukaan. Näin saimme vielä pienen hetken viettää hänen vierellään. Ehdimme sanoa hänelle helki äärimmäisen. Ja siihen hetkeen liittyy myös erityinen kiitollisuus. Pyysin toiselta lupaa saada rupoilla hänen puolestaan ja seunata hänet taidosmatkalle. Se lupaa minulle myönnä. Sinua, varjelukonsivu. Kylläkin tästä on kasvunsa suvu. Lopus alun. Enä bändin jopas sulkuloa. Janta voisi kubrau. Jeesus sanoi itse. Muoden kietotuus terällä. Minulla on annettu kaikki valta taivaassa maana. Ei ole kukaan päässyt taivasta valta muuta kuin minun kautta. Minulla on annettu kaikki valta antaa sunnitaan. Siksi kyydämikin sun tapa fjärde, että antaisit pentille kaipiseliit anteeksi. Ottaisit tätä taivaankut. Isän pojan yleinen nimi. Saattoi olla, että Pentti ei enää lukosta kuullut, mutta vakahtajamme, jolle rukous oli osoitettu, hän kuulee kaikki. Pentti kyllä uskoi, se oli tullut minulle selväksi monien keskustelujen kautta. Hän oli minulle ystävä loppuun asti ja saan olla onnellinen siitä, että saimme kuntea toiset. Pentti oli aina hyväluonteinen, kiltti, positiivinen ja iloinen. Pentti sai elää pitkän ja terveen elämän. Uskon, että myös hän oli onnellinen. Niin hänen elämänsä kuvaa hyvin Reino Helismaan sanoittaman Kulpuri ja Joutsen laulun loppusää. Elämä on ihanaa, kun sen oikein uivaltaa. Ja kun lentää siivin valkeen, niin jouts. Sellainen oli Petti mun mielestä.
että Jarvan etin ja katulaipoja. Vai esse tässä. Eli me kutsumme Penttiä vaariksi. Vaari oli meille rattaattaa, kun mä erosin Jankosta. Ja alpis. Niin hän pysyi minun ja honut lapset elämässä. Eli käppi tyttöleen loppuessa. Hän oli piepannut yhtä tärkeä parille kun Essa. Hän ei limotellut eikä mitenkään. Ja mä asuin Suomessa Jukolassa, Hämeenlinnassa. Minä olimme aamulensia melkein joka päivä. Minulla oli tontoli, mitä koira kappukin pakkaana. Ne tarvitsen katos, kun tulee, niin tää yksillä kuule 100 metriä vaarin tykö, kuule koira ei maksi sieltä. Ja me pidimme yhteyttä, mun Hatsos, omisantu ja minä. Jotain joulun. Ennen joulua valmistimme kaikki laatimot itse, kinkkua, liakula, kaikki vemme itse leivoimme. Vemme vaari joka joulu. Ruoka itse, että vaari on merit merheet tosi tää. Sitten ikäpä on emut anteeksi. Kuulijat, joka saattaväki on teille ehkä hiukan etäinen ja rooli on sellainen, että minulla ei välttämättä yli 50 vuoden ystävyys. Siihen liittyy radiokuuntelut lisäksi paljon muutakin. Välillä Matti on vettänyt mua elämässä eteenpäin, vaikka Matilla on ollut vaikeita. Mä oon ollut kuuntelua. Ja mulla on 3 kohtaa, josta sitten ensimmäinen ajallisesti on myöskin osalla viimeisimpiä. Eli Martin kirjaprojektissa hän oli katsolaistutulkija, eli oli ammattineena katsoita kieli ja sujuvuustavas. Mä samaa aikaa elämeenä samanlaista orateena katsoin, että onko siellä erä. Ja siellä on. Ja arvoisa edesmenneen näkyy siinä, että hän on pois, mutta siellä näkyy eräitä asioita. Martilla oli aina koti. Emme ole stinttikamari, että palata. Kotona oli aina ruokaa. Joskus oli vähän krollia. Joskus oli poikamiestalous. Ja silloin kun Martilta yksi ovi sulkeutui, niin uskoisin, että jossain vaiheessa tuli aikuinen ja sanoi, että nyt sitten avataan uusia. Ja niin kävi ja niin lähti. Tuoli tähän uudelle uralle, lähti kokeilevaksi siipiään. Ja tarinan mukaan, jos syytä lentomatkulta tultiin siiti maassa, ja koti sai tulla. Ja sitten mennään eteenpäin. 86. Mulla oli sellainen tilanne, että oli aivan helvetillinen työ. Mä menin lepäämään Matti talopioon. Siellä tehtiin raskasta ruumiillista työtä karjeismaiseen tahtiin. Ja silloin kun oli uupunut, niin toi. Ja yritin olemaan siellä aika usein. Ja yhtenä viikonloppuna, kun sitten tulin talvin jälkeen, rukasin katsomaan siellä sisäkevatsa. Paljon se on tehty iltas. Tän pitkä heitä. Isä on vähän aloittanut. Ja sitten Ollikin oli samalla talkahotellilla ja hotelli Oulangossa harjoitettu samassa pöydässä. Martin isä oli minä ja hänen tyttönsä on tyssä. Ja vaimomiehen talu ja minä ruvetaan sitten lesoamaan ulkomaan kokemuksilla. Ja se kuuntelee meitä sillä ajat yrittää hööpletä. Joo, tapettiin leso. Elikkä kun tässä Jari
Meidän Pissalan Jari päivä sanoi niin, englantilainen termi presence, läsnäolo, se, että ottaa tila. Sitä tässä Martin ensimmäisessä isässä oli. Meillä on se tyyttely, kun matka sitten. Tokihan se oli hienoa sitten, kun on Hämeenlinnassa varustaneeksi se konti. Ja sitten kun tulemme sinne sitten, niin se oli tuutykkönävainen ja se toi. Siihen todella on paljon ammatillisia syödä tehty sen näkin, että se tuli päiväisasetus. Ja kesällä 2012, joo. Meillä oli sitten tavoitteena tehdä kontista mökki. Elikkä tämmöinen teräskontti vuokrattiin mäntylaudoilla ja siihen rakennettiin katto. Ja tässä sitten niin Matti otti isänsä mukaan ja mä nyt taas apumiehessä. Ja siinä tosiaan niin tein peroli, joka oli sellainen, että muodollisesti koe keskustelimme, että että oli saanko peltoi mestari vai johtaja teiltä, tämä ei toi päiviteen. No joo. Siinä tosiaan muodollisesti neuvottelimme. Ja hän otti sitten ihan tällaisen akumiehen roolin. Eli tämmöisen kontin päälle rakennetaan kattoa. Ja Martti ja minä oltiin ylhäällä. Ensin rakennettiin valsat, sitten sympärän laudotus. Ja Martin isä ottaa sahan käteensä ja alho akumiin. Ja oli herran jumalasta työpallakin. Niin heti kun oltiin saatu aulattua, niin seuraava lauta oli jo tulossa. Ja sitä oli niin murjalla vauhtia sekin tehtiin, että kun siinä vaiheessa, hän oli 8-5, mä olin musta 5 tai jotain se. Sitä työvalmissa nyt löi näissä vaiheessa välttämättä läppäri, että tätä selväi, kun puippaamaan. Mutta hän määriäsi. Mutta toki täytyy myöntää sitten, että ei lähtenyt enää kävelemään, vaikka se oli paikka. Ja siinä hurjassa työvauhdissa sitten niin me saatiin ylimään loma. Ja käytiin sitten katsomassa jäämmeä Kipkaniemi. Oli aika onnetonta, että oli laskuvesi ja se oli oltava mukaan tasoin siinä. Hän sitten katsoi sinne uisti päätään, että ei ole kummonen tässä. Mutta tässä sitten siinä työvaiheessa niin hän oli tilanne tajua, että joskus semmoinen pätevä ihminen, kun tulee mukaan, niin rupeaa ottamaan tilaa. Ja hän osasi asiassa työpeen, kun näistä rakentti Martin Omo, oli hänen uskollinen apumiehensä. Hän hoiti omat hommansa ja tajusi sitten, että se oli kun Martti on pomoni käsimissä, että ihan riittänyt siitä. Hänen ei isä tarvitse tehdä, mutta olisi tässä. Näiden mitä on kuullut, mitä on nähty, mitä on kerrottu. Ymmärrän, että se, että tämä Jetsinä nyt oli huippuvakan ammattimies. Nyt olen kaikkenut sanotaan edes nimet ja vuotti isä, koska kun Tampereella niin sikällä se arvovan mukaan huippuvakan ammattimies on sellainen arvo, se on rinnennan kuin rinnoitojen paro. Ja se mä kerron näitä sivutouskossa,
sinun kauppoihin ei olisi mielellään tyhjä päässä. Tämän huippuluokan putkimiehen osalta näkemän kokema mukaan. Jutus vaan sanoi. Petti Ilmani teki kympisuorituksen myöskin isä Juliasta. Mutta mitä ei kaikkia bräkkeiden. Mutta muistan hänen matkahommistaan. Sillä, hänen matkahommistaan oltiin Eurassa Satara-Oyn meijeriä tekemässä. Ja silloin mä hankin ensimmäisen auton ja päästiin liikkuun mukavammin. Ja siellä sitten kuukausi pari kolmekin taisi mennä, kun Eurassa käytiin ja tällainen. Käytiin Kyppälölläkin vähän siellä. Hienoa, että oli lupa käydä. Missä sulla ennenkin? Oli yksi oli. No ja siellä käytiin ja Pentti sitten kulki samoja jälkiä kuin minä. Sitten kun se tuli kolmanteen paikkaan, se ihmetteli, että kuinka se voi olla, että äsken se oli tuolla, että tämmöisiä reissuja tehtiin. Ja siitä reissulta tulee mieleen, että ajettiin yksi onnettomuuskin, mutta siitäkin ei tule kovaa tuomio, kun se oli vanhakodista karannut kaukkamatkista, joka keskellä tietä kulki, oli niin liikas keli, että mä sanoin, auto pysähtyy. Vähän tönästi ja vietiin hänet sairaalaan sitten. Ja tämmöisiä kaikkia tapahtui. Mutta Sylvistähän on paljon juttuja. Sylvi kertoi itsekin niitä ja sitten käytiin, vaimopikat käytiin Sylviä katsomassa Lievesvuoren jo. Hän oli taloushieno silloin ja no, hän oli meillä ajo tupit. Ja vetiin Valtilaan tupit ja hän tuli hevosella viemään niitä sitten. Ja sitten Lauri ja isä, Ammisen Lauri, isä veli, oli semmoinen hentoinen mies ja se kävi tukipäästä kiinni ja ei oikeeta, annas kun mie. Jos Sylvi otti ja sinne, että tämmöisiä kaikkia juttuja sieltä vanhasta muistista tulee, kun muistaa ne vaan järjestyksessä. Eikö tämä biisi? Elämä on ihanaa, kun sen oikein oivaltaa. Ja kun lentää siivin valkein niin kuin joutsen.